maanantaista iltaa. Meikän on kohta painamassa suihkuun. Ja täällä sataa, täällä on satanut vettä. Mä en tiedä, sataako täällä enää vettä. Vettä vaan. Vettä sataa jatkuvasti vaan. Mikä ilma täällä nyt on? Ei täällä ihan nyt. Joo, ei täällä nyt tuu vettä, mutta täällä tuli jo vettä, kun mä tulin kotiin, niin tuli vettä. Jonkunlaisesti tuli vettä, että pyrähdin kotiin päin, niin oli satanut sitten. Vettä saatoo jonkunlaisesti vaan. Pyöräytetään tästä näin ja näin. Joo, se olisi sitten leffa-ilta tänään, kohta suihkun jälkeen mä painun suihkuseen. Suihkuseen painun. Hitto, kun tuota sormea kirvelee. Sitä ei, se on, meikäläisen sormi on sen näköinen, että sitä ei voi vielä, se ei ole puhkaisu valmis vielä. Toi sormi meikäläisellä ei ole puhkaisu valmis vielä, että puhkaisemaan. Tai sitä mä yritin sitä puhkaista, mutta se ei ole puhkaisu valmis vielä. Siinä ei ole tullut tarpeeksi sitä nestettä, että se lähtisi kun puhkaisee tuosta. Kun kynsivallin kohdalta painaa sormella, eikö piikillä, niin kuin esimerkiksi nyt tuollaisella hakaneulan piikillä. Hakaneulalla kun painaa sillä piikkiosalla siinä, niin ei se vielä mene millään, ei se tule nestettä vielä. Ei se ollut vielä se. Ja sitten tossa. Tällaisesta, otin tätä sisältä. Otin pois sen kynttilän, mikä oli mötkökynttilä, mikä täällä oli semmoinen mötkökynttilä, se oli semmoinen kynttilä mötköllä, rusin semmoinen kynttilä, ei sinne valunut sillä lailla käyräksi. Revin sen varmasti pois, mutta kun mä en tajunnut sitä, kun mä otan sen pois, niin siellä on lasinsiru. Ja painoin etusormen ja peukalon siellä lasinsiruun ja etusormen haava tuli ja peukalon tuli pieni haava, etusormen tuli vähän isompi haava, että jonkunlaiset tuli verta, että semmoinen tapaus. Sormeen tuli pienet haavarit sitten, lasinsirusta pienet haaverit. Sormen päähän sitten, sellainen tapaus. Mutta joo, oli hyvät sapuskat, tuossa oli vähän kanaa ja salattia ja tollasta ja kaviaaria ja tällaista. Vähän tämmöistä porvarin sapuskaa oli nyt tarjolla tänään, joo. Sitten mä hommasin tänään vähän leffoja. Hommasin tällaisen K18-sarjan ensimmäisen tuotantokauden 7 levyä. Ensimmäinen tuotantokausi tämä on X-Files. Tietääkö Jonnet kauhusarjaa kuin X-Files? Fox-agentit Fox Mulder ja Donna Shelley. Minut on siirretty työpariksesi. Mulle niinkä luulen, että sinut on lähetetty vakoilemaan minua. Näin alkaa FBI-agentti Fox Mulderin ja Danny Shellyn yhteistyö, joka tulee koettelemaan luottamuksen ja uskon ja ymmärryksen rajoja. Vakuuttuksena löytävänsä toteuden mystisten selvittämättömien tapausten joukosta FBI on ristinyt salaiseksi kaksikoksi Fox X-Files. Ratkaisemattomaksi Mulder etsii vastauksia planeetamme ulkopuolelta ja kun taas Shelley valvoo tieteellisesti tutkimusten nimen, yhdessä he tekevät havaintoja, jotka mullistavat kaikki ainoat käsitykset todellisuudesta. Tämä ensimmäinen tuotantokauden jaksot tiensä väliseksi sensaatioksi, jos X-Files-ilmiö meni aikoinaan sinulta ohi, tai jos halusit kokea hetken uudelleen, niin nyt sinulla on mahdollisuus nähdä jokainen muotoaan muuttava hirviö avaruusolentojen kaappaus ja virtuaalisten salajujen alusten alkaan. Sarja on voittanut 5 Emma-pystiä, 5 kultaista maapalloa sekä 2 FAFTA-palkintoa.
PETFA-palkintoa muukalaisten parhaan TV-sarjan yleisöpalkinnon X-Files, jos tiedätte. Mä en tiedä, tietääkö Jonnet. Sitten oli, mulla on kakkososa siitä, nyt mulla on ykkösosa siitä. Täällä Pohjantähden alla. Sitten tuli Simpsonien joulu. Joulukin kohta koittaa. Sitten tuli tämmönen kuin Samantha Mort. Ihon alla. Tämmönen tuli. Ja sitten tosta X-Filesista, kun siitä tuli tää, kun ensiksi tuli tää X-Filesin sarjat. Ja sitten kun sarjaa oli tullut tarpeeksi, tätä X-Files-sarjaa oli tullut tarpeeksi, niin sitten ryhmä rämä, ja ne rupes tekemään tämmönen kuin uskokoetuksella samalta henkilöltä X-Files Movie, tunti 44 minuuttia X-Files Movie, Fox Mulder ja sitten tämä samat henkilöt. Tietääkö Jonnet, mikä on X-Files? Kaikki tämmöiset niin kuin kriitikot, mutta jotka on enemmän kattanut tämmöisiä salamurhateorioita, tämmöisiä niin kuin epäluonnollisia avaruusolentoja ja sun muita tämmöisiä olentoja, niin tietää, mikä on X-Files. Minä tiedän, olen seurannut X-Files. Silmä kovana seurasin, kun X-Files tuli TV:stä. Seurasin aika silmätarkkana, mikä oli X-Files. Ne oli siinä ne leffat, paitsi yksi, jota mä kattelin sitä eilen Lidlissä. Maksoi 5 euroa leffat, en ostanut, ja nyt mä sen ostin. Cheeky, eli tämä on Antti Holma, tähdittämä Yksi alku, kaksi tietä, Veljeni vartija, jonka lähden kohta katselemaan. Tsiikistä kertova Veljeni vartija sisältää seksiä, väkivaltaa ja vaikean rakkaustarinan. Leffa voi suositella melkein kuin faneille. Tässä on, en ole nähnyt, mutta nyt se on tässä meikäläiselläkin tämä leffa. Nyt tämmönen kasa huikeita leffoja tuli taas leffahyllyltä. Meikäläinen taitaa olla semmoinen leffafriikki, että ei voisi vähempää tietää, että kuka on leffafriikki. Minä. Mä kuluan kaikki leffat. Mä käyn niin tarkkaan läpi, jos meikäläisen leffamakuun löytyy sopivia rahasta katsomatta, niin mä ostan. Mä ostan vaikka ruokarahoista leffan kuin leffan. Näin. Mä en pihtaile rahojani siinä tilanteessa, että jos mulla on vaikka rahat olisi kuinka finaalissa, niin silti mä leffan ostan vaikka mikä olisi. Sitten jos ei ole rahaa, niin ei osteta leffaa, mutta jos on heti kun on rahaa, niin ostetaan. Että tämmönen näin, meikäläisestä on tullut semmonen. Sitten kun sit on sanottu, että älä nyt puhu jatkuvasti elokuvista, kun ei ketään kiinnosta, niin sen takia mä en tiettyjen henkilöiden kanssa pysty puhumaan elokuvista, kun ei kaikkia kiinnosta. Ja sitten jos mä haluan puhua jostain, ja kun mä en hevostelusta tiedä yhtään mitään, mitä naiset harrastaa, ainakin hevostelua, ratsastusta ja sun muuta. Näin. Mutta sitten kun sanotaan tietynlaista ratsastusta, niin sitten siitä tiedän jonkun, en tiedä siitäkään niin paljon, mutta siitä sen. Ja sen haluaisin itse kokea länkkärin tyyliin vetää hevosella. Mä en ikinä ratsastanut hevosella, olen hevosen nähnyt, mutta en ole hirveästi ollut hevosen kanssa lähikontaktia face to face. Ei olla hevosten kanssa oltu hirveästi face to face, niin kuin ihmisten kanssa ollaan. Niin pitäisi päästä olemaan hevosen kanssakin sillä face to face tutustumaan. Ja sitten pääsis meikäläinenkin kokeilemaan vähän lännen tyyliin, miten vedetään niin kuin hevosella miten Arthur Morgan vetää Red Dead Redemption 2. hevosella niin, että lähtee. Niin meikäläinenkin voisi ratsastaa hevosella ja pyssyt paukkuen vaan täältä tullaan. Niin voisi kokea, meikäläinen ikinä päässyt oikein näyttävästi ratsastaa, että onko meikäläisestä ratsastuksia. Tai sit siinä voi käydä niin, että jos pahasti käy niin kuin tolle alkuperäiselle teräsmiehellekin.
lähti ratsastaan hevosella, kun oli innokas hevosten ratsastaja, ja sitten se hevonen pillastui ja se kaatui hevosen selästä niin, että se halvaantui. Se oikein, alkuperäinen teräsmiesnäyttelijä. Se oli tää hitto, kun en nyt muistaa. Mutta kyllä se jossain mieleen tulee, se teräsmiesnäyttelijä. Näin. Niin, mutta se kuitenkin ihan alkuperäinen. Se meinasi kävelläkin vielä, mutta se kerkisi kupsahtaa ennen kuin se vielä kävelee, kun se halvaantui sillä, että se ei kävele ikinä enää. Näin kun se rakasti, tykkäsi ratsastaa, tykkäsi liikkua hevosilla, mutta kun hevonen pillastuu, niin siinä meni sitten elämä siihen. Näin, mutta ei siitä nyt sen enempää siitä asiasta. Tämmöiset tuli luikautettua meikäläisen levyhyllyyn nytten ja näin. Mutta mä lähden suihkuun ja sitten mä lähden Veljeni vartija elokuvan pariin. Oikein hyvää maanantaista elokuvailtaa teille kaikille. Odotko sinä elokuvan ystävä? Vai mitä sinä kiinnostat tehdä? Oletko sinä elokuvien ystävä? Liity meihin elokuvafriikkeihin oikein. Suosittelen liittymään elokuvafriikkeihin. Suosittelen. Elokuvat ei petä. Jos tulee vastoinkäymisiä, niin elokuva ei ole pettänyt koskaan. Suosittelen liittymään elokuvafriikin joukkoihin. Meihin iloisiin elokuvan harrastelijoihin, jotka kattelee elokuvia. Voi keskustella elokuvista ja tuommoista. Suosittelen. Jos on tylsää, niin elokuvat ei petä. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa. Niin täällä alkaa elokuva pyöriin taas kohta, että näin. Sitä mä oon miettinyt tuossa elokuvahommaa, että jos mulla olisi varaa, niin mä vuokraisin pienen paikan ja laittaisin tietyllä hinnalla, että jos joka tietyllä hinnalla tulisi aina uusia elokuvia näytettäisiin tietyllä, aina kun ne tulee, niin niitä sitten esitettäisiin tiettyyn hintaan ihmisille elokuvia. Niin se olisi hienoa, jos olisi sellainen paikka, missä voisi tietyllä hinnalla näyttää elokuvia. Näin. Se olisi hienoa kyllä sitten keskustella elokuvista ja laittaa elokuvia tulille kaikille elokuvan nälkäisille ihmisille, niin sitten aina tiettyyn kellonaikaan tulisi joku elokuva pyöris valkokankaalla niin kuin heitettynä tällä, niin ihmiset voisivat tulla kattoon, niin kuin olisi semmoinen niin kuin pieni sisäänpääsymaksu tai joku, millä kustannettaisiin vähän kuluja, niin se olisi varmaan hienoa näyttää ihmisille, pistää elokuvat pyöriin sitten. Ja sitten sen jälkeen voisi olla sitä elokuvan keskustelua, minkälainen oli elokuva, mitä mieltä oli ja minkälaista oli, oliko hyvä, ja vähän heittää keskustelua elokuvista ja tällaista, niin olisi hienoa päästä jakamaan sitä elokuvatietämystä muidenkin kanssa, ettei vaan itse jaa sitä elokuvatietämystä. Ja näin, kun siellä on varmasti paljon sellaisia yksinäitä ihmisiä, jotka katselee elokuvia, kun ei ole sitä niin kuin sosiaalista kanssakäymistä niin hirveästi, niin kuin ei ole meikäläiselläkään, niin olisi hienoa päästä jakamaan sitä elokuvajuttuja muidenkin tällaisten elokuvafriikkien kanssa, jotka katselee elokuvia ja yrittää sillä sitten saada tätä hommaa eteenpäin. Jotka ei niin kuin ole sitä sosiaalista kanssakäymistä niin kuin ihmisten kanssa niin kuin face to face, niin kuin meikäläisellä sitä ei ole. Ja sitten kun on sitä kanssakäymistä ihmisten kanssa, niin sitten se keskustelun aihe on niin suppea, kun ei ole mitään puhuttavaa. Mulla ei ole sanottavaa, jos mä oon niin kuin ihmisten kanssa face to face, niin mulla ei ole mitään sanottavaa, mä olen hiljaa kuin mykkäpaska. Kun ei mulla ole sanottavaa ihmisten, yleensä mulla ei ole sanottavaa. Jos mä jotain puhun, niin se on elokuvat. Kun mä voin lähteä puhumaan mistään hevosista, mistään muustakaan, kun mä en tiedä mistään muustakaan asiasta yhtään mitään. Ainoat, mistä minä tiedän aika lailla, on elokuvat. Mistä voi keskustella ihmisten kanssa, mutta kun taas yrittää niistä, niin ei kukaan tiedä. Sitten kaikki on ihan huulipyöränä, mitä toi pamlaa menemään. En mä voi lähteä keskustelemaan mistään, kun ei ole keskustelun aihetta, ei meikäläinen pysty luomaan. Se on se ongelma. Kun mä katselen niin paljon elokuvia, mä oon niin paljon elokuvia kattellut ja mä oon perehtynyt jonkunlaisesti niihin. Se on se meikäläisen vaan, se kiinnostaa ihan uskomattomasti tuo elokuvamaailma meikäläistä. Näin.
että olisi nyt hienoa, kun löytyisi samanhenkisiä, jotka on elokuvista yhtä paljon kiinnostunut kuin meikäläinen ja olisi niin kuin kiinnostusta ja voisi keskustella, voisi niin kuin tollain noin vähän niin kuin katsoa, että minkälaisia elokuvia löytyy hyllystä ja käydä katsoa jonkun muunkin elokuvafriikin tai tämmöisen, jolla on kotona elokuvia, niin katsella hyllyä ja mikä on niin kuin sen suosikkielokuva ja mikä on hyvä elokuva ja mikä on niin kuin tämmöisiä ja paljon mitä löytyy ja mitä ei ole ja se olisi hienoa, mutta kun ei niitä ole oikeastaan, ei ole tullut vastaan. Kaikki vaan on sillä, että EVVK ei voisi vähempää kiinnostaa, nyt lässytä liikaa niistä elokuvista. Ei ketään kiinnostaa. Se on se ongelma. Mutta ei tässä nyt sen ihmeempää. Tulipahan sanottua tämäkin asia, mitä sylki suuhun tuo. Mä painun sinne nyt sinne suihkuun. Niin ja sitten yksi juttu. Yksi juttu vielä. Mun täytyy ottaa yksi lasi täältä. Mä näytän yhden jutun. Otan sen täältä. Jep, näin. Mä kiipeen tuota. Otin. Mun on tämmönen kuppi. Täällä on... Sisällä on vettä. Täällä sisällä on vettä. Näin pitäisi olla halki. Yksi mun oli halki tässä. Tämmönen iso kuppi. Tää oli halki. Täälläkin oli vettä, mutta oli halki. Tämä. Tämä ei ole halki. Tämä. Vettä tuolla sisällä. Nää on ihan ehjiä, pitäisi olla. Niin mä laitoin yhden pakkaseen, niin jäädytän tän yhden tänne, että se jäätyy tämä. Tämä jäätyy. Yksi tämmönen jäätyy ja mä juon siitä sitten Pepsi Mapsia. Mulla on täällä vielä sen verran Pepsiä, että mä saan siitä yhden kylmän juoman illaksi leffan aikana. Juon kylmän juoman vielä. Vielä pystyn juomaan kylmän juoman, kun on sitä juotavaa, niin voi sitten hörpätä ton yhden kylmän juoman vielä sitten leffan aikana. Mutta nyt mä painun sinne pesulle, että mä pääsen leffaa katseleen. Ei muuta kuin oikein mukavaa. Maanantaita kaikille ja ei muuta kuin oikein mukavaa elokuvaa maanantaita kaikille ja kattelkaa elokuvia ja touhuttakaa mitä touhuatte ja sellaista. Jos ei elokuvat kiinnosta, niin sille mä en voi mitään, mutta meikäläistä ne kiinnostaa niin paljon, että lähtee ja sitten on samalla tulee nämä videot ja videoiden teko ja tämmöiset tulee sitten sillä samalla sitten. Mut joo, ei muuta kuin tsemppiä tähän päivään ja mä laitan tämän videon tulemaan sitten, kun mä luikahan suihkuun, niin mä sitten, kun on tullut suihkusta, niin alan tätä videoa laittaa. Mutta ei muuta kuin nyt se on rauhallista elokuva-iltaa kaikille.